Okei, eli siis tässä tehtävässä nyt sitten tällä kertaa mä olin tosiaan ottanut muotoilumerkit esiin ja silloin mä löysin nämä virheet, mitä täällä oli alun perin ja sain ne korjattua. Vaihdoin myöskin fontin kokoon 12 ja sekä työkaluista tosiaan otin tuolta ton tavutuksen ja tavutin tämän tekstin. Ja nyt sitten Ctrl tai mun tapauksessa Command-näppäin, mitä käytetään, niin mä valitsen noin molemmat otsikot. Suurennan niitä, alleviivaan, kursivoin ja sitten vielä vaihdetaan niiden väriä siniseksi. Ja samalla kikalla tosiaan Command-nappia käyttämällä niin valitaan täältä tämä leipäteksti, sisennetään sinne oikealle tosta kertaalleen. Ja sitten tosiaan laitetaan vielä ylitunnisteeseen nimi ja päivä 50.2025 ja sitten tänne vielä oikeaan reunaan lisää ja otetaan tuosta sivunumero oikealle noin. Ja se oli siinä.